Tervetuloa Itä-Savon VIP-katsaukseen. Viikon itäsavolaisia ja itäsuomalaisia puheenaiheita. Niihin pureudumme. Savonlinnan voimistelu- ja liikuntaseura Savoli juhli viime viikon loppuna 100-vuotisjuhla taivaltaan. Tämän katsauksen päätteeksi meillä on kooste juhlanäytöksestä. Sitten tämänkertaisiin aiheisiin. Mitä tapahtuu, kun päättäjät eivät tiedä päätöstensä seurauksista? Savonlinnan tekninen lautakunta karsi viikolla määrärahoja, joilla on määrä ostaa uusi sähkön varavoimakone terveysasemalle. Tämän ratkaisun myötä terveyskeskuksen vuodeosasto jatkossakin on esimerkiksi myrskyn aiheuttamien sähkökatkosten aikana pimeänä ja sähköttömänä. Varavoima riittää vain kännykkälatureille ja viestiyhteyksille. Tätä lautakunta ei tiennyt päätöstä tehdessään. Karsinta tehtiin kiireessä, eikä sen seurauksia todellakaan pohdittu. Teknisen lautakunnan puheenjohtajan Olli Sirosen mukaan tiukan aikataulun johdosta lautakunnalla ei ollut mahdollisuutta käydä investointiohjelmaa läpi, eikä etsiä myöskään vaihtoehtoisia säästöjä. Kaikkiaan lautakunta karsi investoinneista yli 1 000 000 euroa vuosilta 2012-2015. Teknisen viraston johtajan Kari Tikkasen ehdottamalta säästölistalta lautakunta pelasti vain Kallislahden koulun remontin takaisin taloussuunnitelmaan. Haislahti vai Kirkkolahti, siitä myös puhutaan tällä viikolla. Savonlinnan kaupunki on nimennyt Haislahden vesialueen omin toimin Kirkkolahdeksi viraston karttoihinsa ja matkailijoille jaettuihin karttoihin. Kaupunki suunnittelee Lahden länsirannalle uutta Kirkkolahden asuinaluetta. Maanmittauslaitoksen peruskartoissa Lahti on edelleen Haislahti. Maanmittauslaitos muuttaa paikkojen nimiä karttoihinsa ainoastaan kotimaisten kielten keskuksen ohjeistuksen perusteella. Haislahden nimen muuttaminen Kirkkolahdeksi ei saa kannatusta kotimaisten kielten keskuksesta. Pitäisin kiinni vanhasta paikan nimestä, jos se on paikkakunnalla käytössä ja tunnettu, nimistön tutkija Tiina Manni sanoo. Haislahti ja Kirkkolahti saavat Itä-Savon lukioilta kumpikin tasaisesti kannatusta. Itä-Savo kysyi lukioiden mielipiteitä asiaan tekstiviestikyselyllä. Kantaa asiaan on otettu myös lehden verkkosivujen keskustelussa. Ei nimi Lahtea pahenna, ellei se haise. Ei tuo Haislahti kovin myyvä nimi ole, jos sillä yritetään uutta asuinaluetta myydä. Kirkkolahti-nimi taas on niin peruskauraa, jotta nimi voisi olla joku aivan muu, vaikka Norppalahti. Ehkäpä nimikilpailu Lahdelle olisi paikallaan. Näin kirjoitti mies Paskolammelta verkkosivuillamme. Haislahti ei haise. Olemmeko niin neuvostoliittolaisia vielä, että historiaa pitää muokata mieleiseksi? Jos joku jättää asunnon ostamatta jonkun poukaman nimen takia, niin ei hän vakavissaan ole koskaan ollutkaan. Menneen talven taiteellista satoa on parhaillaan esillä muun muassa Savonlinnan maakuntamuseossa ja Taitosopissa. Taideyhdistys Ars Novan vuosinäyttelyyn voi tutustua Riihisaaressa maakuntamuseon yläkerrassa. Taitosopissa puolestaan on näytteillä Linnalan kuvataidekoulun oppilastöitä. Seuraavassa makupaloja näyttelyistä.
on herännyt toive kasinosta Savonlinnaan. Raha-automaattiyhdistys suunnittelee toista kasinoa Suomeen. Sijoituspaikkavaihtoehtoja on 6 eri puolilla Itä- ja Kaakkois-Suomea. Ehdolla ovat tässä vaiheessa Savonlinna, Joensuu, Kuopio, Hamina, Kotka ja Lappeenranta. Uuden kasinon paikasta tehdään päätös ennen kesää. Raha-automaattiyhdistyksen toimitusjohtaja Veli-Pekka Nummikoski kertoo Itä-Savolle, että osa ehdokkaista karsiutuu joukosta jo pelkästään siksi, ettei matkailijoita riitä ympärivuotiseksi. Mitä lukijamme tähän sanovat? Olisiko Savonlinnasta kasinon sijoituspaikaksi? Hereillä kirjoittaa. Nyt päättäjät hereillä. Tämä on todella tärkeä hanke Savonlinnan vetovoiman lisäämiseksi. Tehkää kaikkenne, että hanke toteutuu. Turha on haaveilla tänne Savonlinnaan mitään kasinoa. Eiköhän tuo Lappeenranta ole aika kova paikka kasinokaupungiksi. Näin kirjoitti Jahvetti. Metsämuseo Luston näyttelykausi on avattu. Johtaja Helkamari Knaapi valottaa seuraavaksi uutta näyttelykautta. Lustossa on yleisön nähtävänä useita eri näyttelyitä. Kertoisitko lyhyesti, mitä täällä on nyt esillä? Tänä kesänähän meillä on sitten täällä Lustossa nähtävillä koneaikanäyttely, joka kertoo tästä koneellisesta puunkorjuun kehityksestä ja metsätalouden kehityksestä. Sitten meillä on vanhaa Savottaa täällä, joka on sitä käsityöaikakauden näyttely. Kerrotaan myyttisestä metsästä, ne on tämmöistä henkisempää meidän metsäkulttuuriperintöämme. Ja sen lisäksi meillä on täällä sitten Sirkka Muuralan upeita tekstiilikuvia, Paksun haavapuun taikapiirin näyttelyssä. Meillä on Lennart Segerstrålen Sikkanin näyttelyhuone. Ja tämän lisäksi meillä on sitten koko kesän ajan täällä tapahtumaa. Meillä on erilaisia työnäytöksiä. Heinäkuussa sitten teema tiistait, johon yleisö on lämpimästi tervetullut. Hyvät katsojat, rentouttavaa vapun odotusta. Hanskin ja Ramin loppukevennys siivittää meidät kaikki jo vapputunnelmiin. Hauskaa illanjatkoa. Hyvät 3.2. katselijat, oikein mukavaa vapun odotusta, sehän onkin tässä ihan nurkan takana. Ja tässä on pässi, joka liittyy vahvasti Savonlinnan vappujuhlintaan. Nimittäin 35 vuotta sitten alkanut pässin lakitus jatkuu edelleen OKL:n opiskelijoiden johdolla. Toivotaan, että myös OKL jatkuu Savonlinnassa. Siirrytäänpä täältä linnan maisemista studioon, jossa meillä on haastateltavana yksi juhlia 35 vuoden takaisesta ensimmäisestä pässin lakituksesta. Okei, missä se studio on? No niin, miten on, herra X? Mitä muistat ensimmäisestä pässin lakituksesta vuonna 1977? No tuossa näitä valokuvista näkyy, niin tuossahan tuo pässi on ja toisella on megafoni käissä. Sitten tuossa on Pettisen Jukka näkyy johtavan tuota oppilaskuoroa. Ja tuossa on nuo puhunut lakittajat tuossa megafoniin. Joo, tuossa onkin Kankaan Risto tuo toinen. Ja toinen on yksi Hanski tuossa jo selvästi. Ja nyt se Hanski puhuu. Tuossa ne on kaverukset. Yhä ovat kavereita nuo. Hyviä kavereita ovat hyö. Tuossa se sylykö kätteensä. Mönkkösen Jaska, kun se antaa sen laki hänelle ja nyt se laittaa sen pässin piehän ja Mönkkösen Jaska laittaa sille toiselle pässille sen lakin piehän. Ja siinä se pässi on suonut lakkisat oli, että se, nythän minä muistan kaiken. Petri Tiili viskattiin se pelle miljoona sinne virta ja onhan se sieltä ylös noussut. Viva Akademia, viva professores.
Ja seuraavana aamuna. Kauhea aamu, hiki tulta.